iltaa. Mä näytän nyt teille. Minä ostin tuossa niin Kiinosta. IP:stä tilasin semmosen niinku, mikä se on tuommoinen pikkutakki. Tai semmonen, mikä vitu kaalustakki se onkaan. Hyvä tapauksessa tämmönen vähän juhlatakki. Niin MK on tämmönen juhlatakki. Kiinalainen koko M. Niin, minäpä laitan tämän pielen nyt. Saatte nähdä tuolta peilistä, että minkälainen on kiinalainen koko M. Mikä mullehan menee niin Suomessa, se on M tai S. Mikä mulle sopii, riippuu vaatteesta, mutta siinä näkyy kiinalainen koko M. Tämä on tämmönen, missä tätä sanoo? Tämmönen tämä on. Nappi on tuolla rutuussa. Tuosta noin ja hihat on tämän kokoiset. Oh, mitä vittua? Ennen kuin joku eppäli sen, että ilman kuivuudesta johtuu. Ilman kuivuudesta, että on semmoinen olo, niin tämmösiä tuli tänne. Kiehkoputken tulehdus oli siellä vähän niin kuin alakava kiehkokuvissa kahtoo, niin alakava kiehkokuuma. Mutta näillä pitäisi selvitä vielä. Tuomosta ja sitten antavat vielä tuommoisen. Tuo on niin kuin avvoiva tuommoinen liäke. Melko sorina, korina kuuluu sieltä keuhosta. Tämmöset. Mutta lopetellaan tämä päivä tämmöisellä lyhyellä pätkällä ja tunnelmilla täältä tähän.